is how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Just die. We'll be right back.
crazy, making me crazy. So I'm just gonna drive, drive, drive. I'm just gonna drive, drive, drive. I'm just gonna drive, drive. Jaa, sä oliko mulla puhelin matkassa? Ei. Ei tietenkään se sattuu. Merkele kone. Pystyssä tämä auto, tehän tuota mennä kajuuttaan päästä. Kajuuttahan. No. Meinasin silmille hypätä kettiin. Kävin jo tukijalat levittämässä. Niin pystyssä tuo auto. Tääkö noin panna lukkoon kaiken varan? Niin pystyy ja tuo auto, että kestääkö niitä jousia laskea vai ei niitä olisi kestänyt laskeneen. No. Melko lailla pitää jalakaan siirtää ennen kuin se menee lukko. Sen verran se on pystyssä. Hyvin optimaalinen tilanne sille, että se tuota... jalat lähtee alta. Jalat lähtee alta. No. Sehän. Napsu ja paukku. Ja mullahan jää pääteline matkasta. No joo. Nytpä se on ohtoteline tuota. Miten täällä oikein on tuo? No nyt. Hokkelaa miten tässä äijän kävi, kun kääntää sivuun. On Oi! On kyllä melko... Oho, tämä oli raska. Tympää kyllä tälleen vastaisessa lastata. Aikoihin on nää auto ollut pystyssä. Joo, sehän on persiantai. Perstaaki. Oli tuota... Oli vähän meininki tässä tuota vähän pesuhommaihin vielä tuota hallille pääsee. Ei välttämättä ihan kokonaan tuu kuorman tekkoon, vaikka pitää kahtoa, miten tässä on. On tarina. Pesaista on niin pirun mustat tuota. Rungot kärryssä ja autossa.
Joo, siinä eilettään tosiaan, minkä minä se tukkikuorman purin siinä. Tai ne edellisellä, minä tiedä milloin tämä video tulee ulos. Saattaa se tulla jo tänään iltana, mutta edellisellä videolla niin purin sitä tukkikuormaa siinä, niin minä sen kuorman tekasin samaan aikaan, kun tuli ylläri puheen. Tukki Tomi soitti. Vaiheltiin vähän kuulumisia tupettamisesta. Ja oli vähän puolilta osin puhetta siinä, että mainostaa toisten kanavia. Että saahan Tomilla on kyllä hyvin lähtenyt se kanava noussuun, että pari-kolme kuukautta mitä sillä on ollut, niin yli 2000 tilaa ja mitä sillä oli 450 000, kun sillä aika olla katselukertoja. Ja aika hyvin lähtenyt kyllä kanava lentoon. Jotka ei vielä seuraa, niin käykää ottamassa kanava hallintaa sieltä. Tukki Tomi. Mä laitan tuohon kuvauskenttään niin täkäyksen. Käykää vilikasemassa videot. Puhuttiin siinä vähän videoonnista ja no oli siinä muutakin oli, mutta niistä ei puhuta sen enempää. Lähinnä lakkoiluun liittyviä hommia, mutta ei, että mitä. Jätetään vähän tälleen niin kuin auki. Joo, niin vähän vinkkejä puolin ja toisin sinne. Vaiheltiin, että kovasti kehun minun videoteko editointihommaa. Kiitoksia vaan, Enhok meni kyllä vähän hämilleen siinä. Noin reilusti sanota. En muistanut puhelussa kiitellä. Kiitoksia nyt tässä videon välityksellä. No. Joo, puhuttiin tuosta. Myös tuosta kanavahommasta, että kun sanoa, että mulla ei tämä kanava ei ole lähtenyt siksi varmaan niin kovaan nousuun niin tilaajien kannalta, koska kun se ei ilmeisesti näitä vanhoja YouTuben kanavia niin ei niin nosteta näkyville niin YouTuben toimesta, että se herkemmin nostaa ilmeisesti semmosia kanavia, mitkä on vasta perustettu. Kun mullahan on tämä kanava, niin tämähän on 2009 vuonna jo laitettu toimintaa. Sehän mulla oli silloin, että mietinnässä, että teenkö uuden. Niitä ensimmäisiä videoita laitoin silloin, ja ennen kuin tämä alaa, kun tämä pystyy kaupallistamaan näitä videoita, niin mietin silloin, että laitanko uuden kanavan. Mutta silloin en ajatellut edes koko tätä hommaa, että voisiko se olla vaikutusta, vaan nyt tosiaan eilettään tuli puheeksi meillä, niin varmaan siitä johtuu, että ei ole hirveästi tilaajia tullut, kun kanava on vanha. Onhan tähän siis yllättävän paljonkin omasta mielestä tullut, niin 2000, mitä niitä on, 700 alkaa olla kohta uutta tilaa ja ei ole vuotta vielä, kohta tulee vuosi täältä. Siinä mielessä.
Itse asiassa taisin mä muuten olla tässä kurvissa menossa, kun se soitti. Niin, no niin oli, kun minä tuota tukkipinnaa katon, mikä tuossa vieressä on minun takana tuossa. Niin, niin. Siinä olin menollaan kääntöpaikalle. Tämä meni kevyeksi nämä puut. No mä näitä pötiköitä täältä, mitä on, niin tuho auttaa. Jytiköitä. No. Niin yleti on ulkona, niin se heti tulee tuommoinen äkkinäisempi näistä pitkän varren nokassa koura. No ei se tainnut paljon kummentua tuo tila. Silviisi, on kauheata kun pystyssä millä napilla se liikkuu. Mulla on jättänyt tuossa tehtaalla. En alkanut siirtämään, minä ajattelin, että ne oli joku tangot, oli kuitenkin tuolla. Puttaa sisässä tuolla. Ne ei roikkunut tyhjän päällä, niin minä ajattelin samaa ajella tuolta tehtaalta tähän 25 kilometriä. Tuntuu niinkä ei jos ikinä kuormaa tehnytkö tuolla. Ensi on nokalla ja sitten on kyleillään kun tänne kääntää. Ei varmaan tässä videossa ei näytty, mutta melko pystyssä on. No nyt sinne joku meni poikittain tuossa, saanko minä sen tuonne leukkoon. No. Oli vissiin numeroita sen verran, että tarvii kärryn perään käännellä, niin ne tuleepa niitä tuohon etuun, niin ei muu. No, meitä on kolme autoa täällä nyt. Meidän toinen mersu kanssa on tuolla minun takapuolella ja koivuja sinne lastaamaan. Sitten meidän perässä oli vielä, me oltiin jo tuolla kääntöpaikalla, niin se silloin jäällä oli tulossa se kolmas aalto tuolta, vaan se kääntää tuolla ensimmäisellä kääntöpaikalla, mitä tee sieltä. Ottaa sieltä kuorma, ei tarvi sitten odotella, että me tullaan täältä pois. Joutuu joka tapauksessa joku odottamaan. Se on nyt sama, kun aletaan kaikki tekemään kuormaa, niin joutuu kaikkein vähiten sitten odottelemaan itse kukaan. On kuivia nämä kuut. Herranea. Nämä tuolta, että se ei lähde pyöriin. Minä tänne perälle tuli sillä mielin, että minä aloin noita pikku nyssäköitä keräämään, mutta täältähän oli kerätty jo pois niitä. Siinä oli pari kolme, kun siinä oli semmoista vartti, olisiko vartti nivun kanssa ollut, milloin minä katon niitä, vaan otettu näkyy pois.
vähän on kunno jytiikki. Kunnanpa se tuonne, kun täällä on. Oho, etulaita on nyt. Tässä ne tulee yleensä näissä, kun lastaat, että ite oot niinkö, kärry on tasaisella, mutta auto on vastaisella, niin näissä tulee yleensä ne nippuissa sitten ne, että se lähtee kaatumaan johon, niin onneksi on vielä sen verran teippiä jäljellä tuossa tolopassa, että se pystyy niihin vertaamaan mihin suuntaan se lähtee kallistumaan tuo nippu. Se yleensä on tässä, kun lastaat näin, niin se tulee sillä, että se on takalaita jää liian alas. Sinähän lastaat niin kuin näin. Kato, silmillä kun katot, niin sinähän lastaat näin. Ja sitten hoksat, kun alkaa olla lähellä talovan nokkia vaikka puut, niin sitten hoksat, että ei perkele, että tämähän silmällään tämä nippu jo. Niin se on myöhäistä, enää silloin alkaa oikomaan sitä. Kauhean mikä kuoppa ja sitä taisikö se tuo petikkä tuo reijän tuolta täältä. Tuo revittää kyllä melkein tuosta tuo kaiva. Ylös ja kääntää toisinpäin. Anna mä tuohon, niin se kestää lyö vähän pitkiä siihen päälle, niin ne ei lähe kaatumaan taaksepäin sitten. No, joku koivun vimpa oli. Kyllä mä saadaan sinne, missä siinä on semmosia hyviä tuossa takaa tyvisiä näkyy ole. Oliko se mahtoinen olla tuolla alla? On. Saavi nuijen päälle tuo. Tähän se lyödä tuo nipun takalaan ja ensin tuonne, niin se vähän painaa tuosta tasaa tuosta tuo tyvekäs, niin pannaan sille tuonne pesä. Vehtakoneen miehet sillä taas. Mitä ne tänne nyt on tuo? Tähän aikaan päivästä. Oho! Pitää kältä käydä kysymässä, minne se on menossa. Sanova sitä toisin päin. Tämä käydä kysymässä, mikä sillä on. No joo, nytpä se on.
päästetty tuota koneekuskitun kääntöpaikan. Olisiko tuo ollut huoltohommille menossa? No, se on mukava täällä, kun ei tiedä kuka sen suomea puhuu ja kuka ei. Tuossa ruotsia puhuttiin sen kanssa. Se on vähän raskas tuosta lähteä tuota. Oho, mä jäin sitä liikkeelle. Tää on pino keskellä mäkkiä, mutta niin se on vähän raskas lähteä sitä liikkeelle. Se vaan sitten sanoo, että no kyllä se järjestyy siitä suomenkin. Terveisiä vaan, jos on sattunut kanavan löytämään. Edelleenkin se, että ei kannata hirveästi ainakaan tuota päätä aukkoa iso ääni. Ja yrittänyt muistaa sen, että ei kestänyt oikein näillä nauhoillakaan. Niin. Eikö se tuosta metästä kaikkuu tuo auton ääni? Niin tällä videollakaan niin kestä tuota hirveen iso äänen, ketään nimeltä moittia. Justiinsa tämän takia. Otin vähän tänne alemmas nytten, niin saa pituuta. Ei on niin pystyssä auto tuossa. Oh, oi kauhea mikä jytikkä on. Jytk. On tämä persujen jytk. Käännetään vielä toisinpäin, kun se oli heti sinne niin alun pitäen jo, niin tota, on se kyllä perkele. Meneekö rajuun näköjään, pannaan piiloon. Piiloon tuohon taaksepäin. Tää monesti, monesti uhoaa mukaan, että sielläpähän ootelkaa. Vähän muutaman kourallisen vielä nostan, että no ei sitä viitti tuota viettää. Ei, en tarkoita niinkä nyt tätä tilannetta, vaan niinkä yleensäkin niin tulee monesti mietittää. En varmaan ala siirtämään. Tyhjää noita kääntelemään. No siihen se reilu 7.3 saapi vaikka nakkelee kyytti. Itse olen ainakin huomannut sen, että on tietysti päiväselvä asia, mutta tuota, saa tuon vaakan pellaamaan. Niin kyllä ne on vain erilailla tasoittunut niin kuorman painot. Mitä en ole laskenut mitään mittaussaakeli Excel-tiedosta ja niistä tilannut, mutta tuota, sillä on mitä seuraa noita kuormalappuja kun kahtelee, niin enempi niitä on alkanut olla tehaskuormissa niitä 7.4 ja 7.3, että ei ole enää niitä, että ne on 7.2 ja sitten seuraava kuorma, niin samasta hillan sitä 7.5.
mutta sehän nyt tietenkin pitää sillä mennäkin, jos meinaat tätä vaaka pellaa, ei sinne päinkään, niin nuihan se pitää mennäkin, että se tasoittuu sen. Tilaan. Nyt on niin se, että tarkoitus jättää että mielellään alle 7.4, kun se on niin 74 tonnia on rajatulla tiellä, jäätiellä, niin eihän se mikään absoluuttinen ole se tonnirajaa, mutta se, jos se jossain kahdesta, niin hajoaa se tie. Joskus sattuvat kahtaan perkele, että sehän honttasi ajoa. Pari kertaa on 7.6 ajanut yli siitä, että olisiko se siitä ottanut itse. Eihän se tietenkään siitä hajaa vielä. Mutta mennään niillä rajoilla, mitä on annettu. Tai niissä puitteissa, mitkä on annettu. Niin just jos sitä videontekohommasta puhuttiin eilen tämän Tukki Tomin kanssa, niin, että mitä näyttää ja mitä ei näyttää, niin naurettiin sille, että ensimmäisenä ne tulee mieleen heittää tai niin leikata pois kaikki epäonnistuneet kohdat, mutta eihän se sitten ei niissä ole enää sitten mitään järkeä niin näissä videoissa. Kun mulla oli justiinsa, en alkanut sanomaan minä, että mulla kävi justiinsa, niin kuin kävi siinä, kun minä sitä massakurmaa edellisellä videolla tein, niin tippui se puu kourasta. Niin justiinsa semmosista asioista niin puhuttiin, että kehtaisiko niitä, että pitäisikö ne leikata niin aina automaattisesti pois, tai eihän noita ilkiä niin näyttää. Näyttää tuommoisia, että sehän porukka ajattelee, että melekosia tumpeleltahan nämä, että mitä nämä videoita tekee, kun eivät osaa puita lastata, vaan sehän justiinsa on se suola, että näissä hommissa, että tai siis tässä videossa, että ei siis pelkästään puu, jos on justiinsa tuossa, että kun tekee näitä videoita, niin sitähän pitää sattua. Ja jos ei ole sattunut, niin ei ole tehnytkään mitään. Niin, ja sitä sanoo, että niin, ja sitä ruukataan sanoo. Oi! Jos on perfektionisti, niin silloin ei ainakaan tämmöiset hommat niin onnistu tupettaa. Tässä sattuu väkisin. Väkisin, että sitä ei pysty sitä täydellisyyttä Se on niin kuin voi sanoa, että se on mahdoton tässä tällä alalla niin se täydellisyys. Tuosta puhelinta, että onko tämä piippaa. YouTubeen on ainakin tullut kommenttia, kun punaisen nuolen kuva on tullut ruuttu.
miten se nuisukelsi syvälle tuo. Joo, se tota, pitää tosiaan tällä alalla, niin jos tähän niin mennään tähän alapuuaijoon, niin se pitää oppia hyväksymään virheet. Muuten ei tota, sen voimme sanoa, että se on ihan tyhjä alakka tota, tälle alalle. Että ei tarvitse pelätä sitä epäonnistumista. Silloin ei tule puuajosta mitään, jos sinä pelkäät sitä epäonnistumista. Koska kun niitä on niitä epäonnistumisen mahdollisuuksia on niin paljon, koska on niin paljon muuttuvia tiloja tai niin paljon muuttujia tässä työssä. Niin ihan jo sen takia. Kumminpäivänä tämä ollaan. Saatana kun ollaan niin penkkikonneilla lastas, kun ei nivun päällistä. Niin kamerassa se tietysti saattaa näkyä, vaan mulla on silmät on justiinsa nivun tasaa. Mitä minä olin sanomassa? Niin tosiaan niitä tilanteita tulee niin mahdoton päivän aikana. Niin sanotusti pari muuttuu ja niin. Niin se siihen tökkää se täydellisyys sitten ihan koko. Menikään ne talouvan ulkopuolelle, tuo pitää kyllä lyö sisäänpäin ja nyt painaa, josko se siinä pysyisi. Annaan vielä pari karttua tuolta, niin kyllä se sitten varmaan saa pitää. Sitten saapi piisata. Pyörähti just tuonne talouvan päälle. Puu niinkö oli tarkoitus. No. Mitä kausun on? Oli se toloppaa vasta. Ensin vähän haiskahti, että se kun oksa ollut siellä vai ei se ollut. Siihen jäi 1,5 nippua. Tällaiselta koura. Sopiva hylly oli siellä. Jalat on lukossa, tai toiselta puolelta lukossa, niin. Koivet vetää sisään tuota alhaalta. No. Tai koivet, kun toinen koivi oli niin hyvällä alustalla tuolla, niin en alkanut laittaa. En alkanut laittamaan lukkoa. Pannaanpa siitä. No niin, no nyt ei tarvi jousia nostaa, kun nehän on jo. Kyllähän. Tää tämmönen tästä nyt tuli. Eipä mennykään oikein, kun minä äsken niin hätäisesti nostin nuo kettingit yli, kun minä siirin. Pitääkö se ottaa vielä tuosta göykystä? Katoppa, kun täällä on tämmönen. Olipa mennä puikkariin. Puikkarimutkille. Nyt kierret. Nyt kierretään ja kaarretaan.
tehdään vaikka mitä. Ai että se vasta hakattu kuusi. Sitä ei parempaa tuoksua oo. Ja tämmönen. Oliko se asteen lämpimän puoli? Miten se oli? Nollassa se taisi olla, oliko se lussa? Pesuhommia, virutella ainakin isommat pois, enimmät pois. Isommat lähtee huuhtelemalla. Mutta. No, eikö se tarttunut? Mikä se on tässä numero? 6186. Tää mulla tu. Rotsi ottaa pois päin. Noin. Katsotaanpa lähteekö se siitä. Hurja liikenteessä. Melko nihkeä oli tuo pinta tuossa. Joutuiko pakittamaan, hakemaan vauhi. Siitä poki stoppi. Hiekoittimet antaa olla vielä päällä. Yrittänytkään lyödä tyhjä. No, siitä tönkkihukka pois. Katsotaan, mikä minkälainen kommentti on tullut, pystyykö. Ihan ikuinen tolppakeskustelu. Jatkuu. No siihen oli kahtanut tämä, mikä se oli, niin videota, niin ilmeisesti just se 3-metrisiä puita, mitä on lastannut, niin ne on ne 3-metriset, niitä on täälläkin nyt on, tänään on viety 2 autolla niitä pois. Niin tämmöisessä, no sanon, sehän 14 000 kuutiota oli niinkö arvio tähän, mitä ne ottaa pois täältä, se on niin lehdessä kirjoitettu lukema, niin sen tohi sanoa. Niin tällä Savotalla on ollut otettu nytten 2 kuormaa niitä 3-metrisiä, ja niitä ei paljon ole tässä, niistä voipi kun kaikki kerran, niin vielä 3. kuorma tullut. Niin siinä on vähän niin suhdetta siihen, että kannattaako niiden, jos täältä esimerkiksi karkeasti, niin 300 kuormaa ajetaan vaikka puuta. Lehdessä oli kirjoitettu 400, mutta ei se pidä paikkaansa 14 000. Niin jos 300 kuormaa ajetaan täältä kaiken kaikkiaan puutoja, niin, ja tänne tulee näitä 3-metrisiä, niin saattaa ehkä tulla 5-6 kuorma. Niin ei kannata niiden takia niin alkaa läpi vuoden kulettamaan niin 1000 kiloa ylimääräistä painoa tolopissa siis, mitä tarvit nujen kuskaamiseen. Se on niin häviävän pieni osuus tuo 3-metrinen, niin se on vaan meillä sillä, että ne viiään pois ja sillä se leviää. Tämä on pitkästä aikaa taas lanssi, mihin on tullut tätä 3-metristä, niin niitä ei edes joka paikkaan tuu meidän. Oi! Joko täällä on. Täällähän kuorma jo valmiina.
Kuorma on valmiina. Tämähän meni just niin kuin pitikin. Nosturista laskeutuu alas. Sehän meni kuin elokuvissa tämä homma. No joo. Varmaan aletaan tuossa ja aletaan niin höpöttämään tuossa radiossa. Siis me sanotaan tätä komradioksi, niin siinä aletaan höpöttelemään. Katsotaan mitä tässä saapi vielä nauhoitettu. Ajot on ajettu. Jos vähän huuhtelis tuota enimpiä noita hiekkoja pois. Köödiä. Kahtoon niin sen lähti tuota. Olikaan mulla tuota pesutakki jossakin. Housut on helpompi puhistaa. Onko tuossa semmonen mikä sopii päälle? L ei sovi. Entä tuossa? Mikä tuo koko? Onko tämä miesten koko? Ei kun tuohi on L. Kukkia ja L. Tuossa on 2XL takki. Onko tämä sen näköinen, että tämä saattaa olla itse asiassa minun takkikin. Tää kahtoo kehtaa, kun alkaa pesuainetten kanssa löyväämään. Saatana oli niin paksusti tuota hiekkaa tuossa runkolappajien päällä kärryssäkin, niin että pitää ainakin hiekat pestä pois. No, enimmät tökket pois. Siinä on kalavetning, eli tuo rasvan poisto. Ja tässä on tuo pineelin painline. Ja katsottiin niitä, oliko ne 20 vai 30 litran astioita, kun ne oli. Se oli tuossa 200 litran tynnyrissä, niin melkein puolet halavempi litra. Ei kestä kahdella suuttimella puhaltaa se tuota. Meillä on niin pieni pumppu tuolla kaivossa, niin se ei jaksa tuota pumpata tarpeeksi vettä. Siinä on tuossa hallilla on uusi pumppu, siihen tilattiin tuo kaivopumppu. Ei ole talvilla ruvettu sitä vaihtamaan. Se on tuota kuin perkeleen, 30 tai montako metriä sitä oli sitä putkea siinä. Oikein 36 metriä tuolla kaivossa. Tuleeko tätä lämmintä? Millä se putki on lämmin? No hyvin tämä lähtee, kun se johtaja on viime pyhänä pessyt tämän tuota viime perjantaina. Mistä mä tuon sermi ensimmäisenä tuli? Kehtaanko nousta rungonpa? Sinne oikeastaan on paskaa ollutkaan tässä. Se pestii aika hyväksi sinne. Tuli tämä sermi meille kesällä. No nyt.
enimmät tökkeet pois. Ei aleta parkkia tuossa. Parkkia puhaltelemaan pois. Kaarossa on niin mahdoton vaseliin, että en kestä pestä sitä. Pankon päällä on niin vähän parkki, että sen kehtaa puhaltaa tuohon tuota kehtaa tankin välistä alkaa puhaltamaan, sieltä tulee niin mahoa. Niin tässä autossahan ei ole tosiaan miseliiniä. Se muistaakseni oli tilattu miseliineille tämä auto, mutta oliko se, että niillä ei ollut. Se tuli Gutierrin talavirattailla sitten tämä. Siinä mielessä on vähän erehdyttynyt. Rengasmainos, että kun miseliiniä on kaikissa, vaan tässähän tosiaan on Gutierr. No tuo on miseliini, minä muista mistä se otti, kun se vaihtoi johon, niin eikö se pani Valovoon tästä ne, eikö mihin se pani ne talavipin, en muista. Tämmönen kevyys yleispesti. Onneksi on oma kaivo, niin ei tarvi tuota. Veen kulutuksesta sillan tuota. Murehtia. Ei se oo tuota pesuaineella kunnolla. Rastaa sitä enimmät. Tarviiko virta? Virtanen maksaa. Miten se tuossa on nyt musta tuota sormenjälettä se tolo? Puhalletaan ensin kaikki nämä isot tökkeet tältä pois. Tarvii monneen kertaan puhalle. Oi saatana, oli liukas. No. Thank you.
enimmät töhket po. Joka nyt on hyppinyt videon tänne saakka, niin en mitään näyttelypesua ole tekemässä. Ihan vaan tämä irtopaskan tästä puhistan pois, että en ala tuota pesuannejen kanssa lotraamaan. Pestää sitten kelirikon aikaa ensimmäisen kerran kunnolla pesuaineella, kun nuo rungon välit pesee. Tää lähtee hyvin, kun on uudet maalit joka paikassa. Kuin pitkälle mulla tätä piuhaa riittää, mutta kun mulla vaan pestä sitten tuo kärri tuossa. Omalla on. Puhalletaan tuossa. Vähän oli jäätynyt kiinni tuohon rungon päälle, että miten se onkaan lussan puolella keli. Ei kaikki lähtenyt, kun nää tehtaalla puottelin noita lumia. Tämä on paraattorissa hyvin laitettu, nämä lokasuoja, nämä korvalliset, nämä on tyhjä täällä takana, ettei ole mitään lattaraataa tai semmoista. Pystyy pesemään tälleen niin läpipuhaltamalla tuonne, ne ei saata nää rooski ja ruiskit tuota silmille tuonne. Puudensläpin kärryssä, niin siihen on lattaraata hitsattu tuohon ja siitä tulee sitten tuo. Tämä kiinnitysrauta. Niin helvetti sinne kun tuhaa tuonne aina silmille. En minä tiedä, ei varmaan tietenkään mitään pesua. Pesua silmällä pitää ajateltu noita. Mutta itellä vaan tuli mieleen tuo, että hyvä paraattorista. Tutkin ne tehtaalla sitä on mietti. On perkele lujassa tuo hiekka tuossa rungon päässä. Joo, minähän katon diagnostiikkatietoja, niin oliko se 114 000, kun se on nyt tuo kilometrejä tässä kärry. 11 kuukautta. Eihän nämä ole 80%, niin paljonko se tulee, kun se yksi kolmasosa, 66% menee yhdellä vuorolla. No. Mistä se pääsee tuon vähän turratta jarrusatulota puhtaan. Muistas vaan kaikki aina pestä. Voi helvetti tätä hiekan määrä. Se on vähän tämä pesuhomma semmonen, että minäpä äkkiä pesaas, että vaikka perjantaa, että luulin, että kiire on kotiin. No niin, se kyllä on niin, mutta minäpä äkkiä hurraatan. Sitten kun se alkaa mennä tuohon, että pitää tuota hiekkaa alkaa leikkaamaan, vai ei sitä pysty jättämään kesken, kun jääpi hirveän näköiseksi sitten.
Kärryssähän ei oo turapraatit niinku tuolla on. Eikö tuolla on, onko ne turaflanget? Eikö turapraatit ne taitaa olla aatu? Tässä on turaflanget, ne vahvistetut. Nämähän ei oo, onko ne hiotut nämä vanteet? Mutta niitähän niihinpä ei pysty vaikuttamaan, kun se on käytettynä ostettu. Käytetty uusi kärry. On, on mitä on. Tuo oli jäätynyt. Olokko on luotu. Turkkipellin pää. Mistä eikö tuota pankosta kaikkuu tuo ääni? Ainahan siinä vähempi on paskaa kuin sen pessi. Ja eikä tarvita uutta kuin sileät pinnasta. Semmoista teollisuusvahvaa ostaa tuota. Meillä oli tuolla Kristiinenhamissa semmoista Industry Wax oli siis purkissa. Sitäkö vetin pestille pinnalle ja antoi sen vaikuttaa. Pesasin pois sen. Hyvin tuota pysyy paskat irti tuosta pinnasta. Eihän se 100% pitänyt puhtana, mutta ei se tarvinnut kerran kuukaudessa, kun sen laittoi sen vahan pintaan. Niin se ei ollut aina viikolla, kun tälleen vaan hurraatti, niin ne oli ihan puhta. Tämä kyllä pitää kysyä Exteltä. Pakkohan näissä joku saatanan takkuu olla tämmöisissä. Helvetti, niin huonosti pyssyy nuo teipit. Ensimmäisellä viikolla lensi ja mahtaa ensimmäinen. Tämähän on tämä pesuhomma, niin tämähän on samanlaista huoltoa kuin rasvaaminenkin. Eihän tämä ole sitä. Lähinnä sen takia, että tässä kun katot joka sentiltä tätä kärryä, niin helposti löytää jotain laitettavassa, jotta jos on lähtenyt ratkeamalta. Siinä mielessä. No niitä, niitä vanhoja äijiähän on, että niitä ei tarvi pestä vehkeet. Sanoo yksi tuota pomo aikanaan, että toista vuotta kun minä ajoisin, toista kesää oli, mutta toivottavasti melkein pestä tuo auto. Alkaa olla niin ravaa, että ei katso niin vielä tarvitse. Viime kesänähän ne sisulla sen pesi. Minä tajaan näistä sitten varmaan jään elävästi mieleen. Niin siinähän meni jonkun aikaa tosiaan. Olen miettinyt, minä, että no ei niitä vissiin tarvitse sitten pestä, kun on puuautoja. Lähtikö se lumi kasaa siltä pois? Kyllähän siellä maali näkyy. Kui se on törsteessä jo tuo kameran linssi. Ei se vissiin hirveästi
loppuu letkusta kohta varaa, pitäisi tuon auton pistä toiselta. Pestä ku huuhel. Kylmällä veillähän tätä ei kannata, tämmöstä edes kannata alkaa tekemään, vaikka se tuntuu jo ehkä joistakin, että ei kannata edes lämpimällä veillä, mutta lämpimällä veillä kuitenkin niin lähtee paska. Irtopölyt poo. Joo, sehän toi se edellisen videon tosiaan, kun minä siinä tankkasin ja kirjoitin sitten siihen vihkoon niitä tietoja ja muuta, niin minähän plurrasin siitä sen kuvan alareuna, että ne ei näy ne paperit, ne niin. No Instagramiin tuli viesti sitten, että en minä tiedä, oliko se niinkö kuittailua vai mitä se oli, että ne pitää piilotella. Miksi niitä pitää piilotella, niitä papereita, niin ihan sen takia, koska kun mittakuiteissa niin sinne näkyy yksityisten ihmisten osoitetievo. Niin ihan sen takia. En halua, että jonkun Ingemar Carlssonin osoitetievot näkyy YouTubessa. Tuohin Ingemar Carlssonin nimi oli nyt oikein keksitty. En varmaan ole koskaan sen nimisen puita ajaa. Vai ihan sen takia niin en noita lappuja enää. Laput plurraa. Ja niinkö tässä ei hallin pihalla kun touhua, niin yritän välttää sillä, että ei niinkö näitä taloja ja näitä ei näe. Että ne on kuitenkin privaattitaloja tässä pihapiirissä. En halua, että ne tulee näköiselle minun toime, vaikka itse laittavat omiin sommeihin ja muihin niitä kuvia omasta talosta, niin se on heidän homma tehdä, se ei niin. Niin, ja olen silloin sanonut alussa, niin yritän niinkö, kato. Onkohan tuo käynyt johonkin kiinni? Niinkö joutuu luopumaan noista hienoista kohta, se menee kohta poikki. Varmaan vähän lenkkasen. Niin semmonen yksityisyyden suoja vähän. Thank you.
joo, nyt tää on palattu takaisin tähän julkisivun pessuun. Tuo oli niin iso homma tuo runkopalakin. Tää on rungon välistä pesu. Laitoin vähän vauhtia siihen videoon. Menneen joutui. Eipä se, kun se on tässä saveen leikkaamista sitten vähän lunta vielä tuolla. Siinä sitä menneestä aikaa, kun... Ja sitten kun ei näe tulla rungon välissä, kun se höyryää. Pitää montaa kohtaa samaan aikaan pestä. Odottaa, että höyry laskeutuu. Laitetaan tommosin alamäen puolelle jo tossa. Ja täällähän on vielä lokakoja paska. Joko se olisi tämä puoli huuheltu ja laadittu. Vielä toinen puoli huuhella, kun se on mennyt kuitenkin sinne. Mä jo menen tuossa johtajille sanoa, että kyselee, että pystyykö näihin vanteisiin, aluvanteisiin kromikapseleita, että onko niitä semmosia. Saas kiiltämään nuo. Ne tosiaan on tommoset mattapintaiset originelli. Pitääkö se tuon nostaa? Se varmaan kun nykäisen, niin se on tuuhon olisi tarttunut nuo. Ihan varma asia. Mitä se valluu tuu puskurimman? Mitsubishi siinä surisisitkö jos kuulis? Helvetinkin surisemista siinä. Mamma! Hashtag Jonnet EST. Meleekö nuoruudesta niitä jääpi mieleen näitä juttuja? Vaan niitä ei tullu jälemmin katsottua. Ylioppilas, lakivantoa ja muita. Mutta muista hyvin lapsuudesta, kun 80-luvun lopulla, kun niitä katsottu. Pultti poissi. Turratetaan mä siitä irtopölyt takaisin mennessä. Tuolla oli vielä. Täältä ei hirveesti vaseliinia saatana lähde lentoon. Tuosta on vielä. Joku ammattipesijähän se heti alkaa voimaan pahan, kun näkee, että näin monen kertaan pestään vai sitä, kun ei tiedä, missä järjestyksessä se pitää pestä, että se kerralla tulee puhta. Oi, vielä tuosta. Nämä alkaa sun. Thank you.
Oho. No joo. Kyllä se välttää. Nollallehän mittaa vähän aikaa. Mutta se tulee tuu. Jaa perkele, keula on pesemättä autossa. Ei me panna vielä kylmää vettä. Joku hurja sanoo, että se tuota pitäisi kylmä vesi aijat ton kierrukan läpi sitten. Lopuksi. En tiedä onko totuuteen siemeniä ollenkaan. Oho. Puoli viisi ajokella. Puolitoista tuntia sinne. Tää on mennyt. No. No nyt tässä ei enää liikukka. Hyvä, ei mulla oo tuota lukkojakaan päällä mitään. Joko se yltää tuolle? Oloko käynnissä sen aikaa? Mikä se on? Väärä nappi. Pölyt pois, pölyt. Minä kyllä edes tiedä, kuvaako tämä edes ensin. Vielä se kuva. 10% on virtti. Vai kuule tuossa sitä pilipatusta? Mikä siellä? Joku alle ajosuoja. Perkele tiete. Romuuka saa tällä nurkalla. Olen sillä käynyt tämä pyöräkonneen kauhassa kulkeutunut varmaan koko lumitöitä tehty. Hui saate. Mikähän vuosi se on? 15 vuosikohan se oli. Joo. Elmiassa teetätin. Nimi tuo kutsukyltin tuohon. Ikkunalle, ja se on vielä ollut pysynyt matkas. Kahdeksan ja puoli vuotta Elmiahan on syksynyt. Nyt se pitää kastella kokonaan ja sitten heti ottaa kuvia, että saa laittaa tuota someen, niin se on kiiltävän näköinen aina. Tämän pikku tipsi. Hyttähän se pitää olla tuota märkä ja renkaat ja valothin loistaa eri lailla, kun laittaa tuota vähän vettä siihen. Lokasuojat. Nosturihin näyttää uudemmalta V-märkäneen. Noi. Pressu pitää kastella jo. Sivuikkuna. Kärry on vielä sen verran märkä, että se näyttää tuota uuden. Haluan tuon sormen jäljen tuon.
Ja vanne pitää olla, että varmasti on märki. Kiiltää aivan eri lailla. Otetaan mä nyt puhelin. Ja kaikki valot päällä, se on niinkö ihan. Ja yömoodilla ottaa paremmin noita. Noita noit. Valoja sitten talutte. Ja takaa kulumasta tieten. Ei näy nyt semmoinen. Se pitäisi olla. Ei tuu nyt oikein semmonen LP Last Built Vattiku. Tuleeko? Liian nurkan takana on. Missä kohtaa on puhtaan tällä rungon välissä? Tuosta. On siinä nyt somemateriaali.